Go. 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 Booyah. What? Kuinka pitkällä? Oh shit. Ja rynnitään läpi sieltä. Ui saatana, ja siinä on mies makaa lepää hullu. Huhhuh. Kuka tarvii lääkäriä? Mä tarvin ainakin jonkunnäköistä. Jei! Keycards! I hate keycards! Mitä? Whatever happened to good old bolts and padlocks? That's what I wanna know! Helvetti. Tiku tässä rupee hiki tulemaan nyt taas sitten. Voi että. Pelataan miinaharavaa vaikeammalla ensi kerralla. Pattereita, kiitos. Löydään niitä lisää tänne. Nyt täällä voi käyttää varmasti. Onko täällä mitään muuta? Onko tutkia, kuka sä oot? Sä oot varmasti... His body is covered with bite marks and scratches. Siis kaikista eeppisimpiä me tuota Ghostiksen kanssa back in the days naurettiin, kun pelattiin Battlefield 2142. Eikun se oli käännetty suomeksi, niin medikkiä huusin, niin kelattiin, että se on niinku Jasper Päkkönen. Se oli lääkintämies! Oli varsin koomisia. Okei, nyt mennään ilmeisesti. Vai mennäänkö? Mennäänkö? Go, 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 go. What? Älä nyt syty. Oh. Säikähän tota aina. Nyt mä lähden helvettiin täältä. Fuck y'all. Ei tuu ikinä takaisin. Eli meillä nyt on keycard. Mulla on kissa, sen nimi on Merri. Hei Merri. Kissat on cool. Mä digaan. Tuo nyt kyllä ton tossa vieressä pesee perselle. En mä tiedä, onks se niin hirveä cool. Oho. Really appreciate this daring rescue attempt, or shall we go let her out now? Make the most of her while she's vulnerable. Nudge, nudge. Wink, wink. Eh? Itse tää on irstas kaveri tää tyyppi mun pään sisällä. Mutta mennään tota pelastaan tää Naikkonen. Toivottavasti on joku oikein kaunis, se on Kim Kardashian tulee sit. What? Kettuu tää chappa. Mun kissan nimi se on Emilio. Joo, niin on. Huhhuh. Koitanpa uudestaan. Olisiko se lähtenyt, vai onko se nyt tässä oveessa sitten? Tuleeko huutoa? Okei. Okay. Hello! Sä tuut taas tänne! Mitä helvettiä sä meinaat? Otanko taskulampu sotaa? Ton näköinen! Ui, sulla on penis! Uhuhu. Siis mikä juttu tää nyt on? Leave me alone! Jos mä jään tänne venailen, tota noin, niin... Siis kun meillä ei oo sitä luutaa, jos tää olisi niinku ekas osassa, joka nyt on kattonut eka osa, niin meillä oli siis ihan uskomaton luuta. Mä ratkaistin sillä ihan kaikki ongelmat. Tällä tyypillä tässä osassa ei muuta kuin ongelmia, sillä ei ole luutaa. Hello? Okei, nyt sä tuut sieltä. Miksi sä tuut nyt sieltä? Mun pitää kerätä tonne oveen, eikö pidäkin? Tonne oveen pitää kerätä, kun se tulee. Juokse ohi vaan. Ei me nyt ruveta. Me tehdään tää. Siis joo, sillä tota noin wiener roikkuu ihan sillä rennosti. Ihan ei hävenny yhtään. Anto roikkua ihan rennosti vaan kato. Nyt se kääntyy. Noni. That's it. I cracked the case. I finish. Kato, se menee nyt tonne. Joo. Niin me mennään nyt tänne. Katsos, näin se tehdään. Sit jäädään tähän venaamaan, onko se hiipii tosta ohi. Ja sit me lähdetään liikkeelle. Booyah, sanoisin. Hello.
Here we go. Ei mitään jakoa. Läkkää boss. Ja sit mennään. Minne mennään? Missä se on se? Se on täällä. Täällä on se ovi. Tässähän se on. Okei. Okay. Tehdään tää. Missä se on? Se on tuolla. Joo. Wiener roikkuu. Missä se on se nainen? Nainen, missä sä oot? Naaras, tänne. Shelter research station is encountering technical difficulties. Please have your personal cyanide capsule at the ready. What? Mäkin. Pitäkää henkilökohtainen syanidikapseli valmiina. Okei. Okay. Pieni ongelmia ilmeisesti. For this research team, very distinguished. Tämä on rauhoittava, kaunis musiikki. Laatikoita. Heitellään niitä. Pöydältä toiselle. Naaras keittiöön. Te ruokaa nainen. Bring me another beer. They're part of the process. They're taking me, sealing me inside, so that the virus. Nyt mä näen lukea tuolla tuon juttu tuohon eteen. Person in my mind, putting me inside, take over. They're imprisoning me. Ja siis nyt mä koitan tätä, koska aikaisemmin sanottiin, että tänne pitää laittaa mahdollisesti kolikko tänne. Ei. Wow! Yay! Another one! Woo! Another one! Come on! Tää oli siisti. Se mitä rikki ollu. Saatiin limukkaa. Ollille kolaa. Mutta joo, me oltiin täällä tekemässä jotain muuta kuin tutkimassa limsa-automaattia. Mitä? Se on luuta. Eihän. Lapio. En tiedä. Ei ole lapiokaan. It's locked in small, sign expanded Dr. Sponsion office. Mistä niin sanoo? I can't see shit. Miten tää tuntuu, kun mä kävelen täältä? What? Looky here, more perilous death. Avaa nyt ovi. Se on tää, oi saa. Hele, uhu, mitä? Jump, go. Do barrel roll. Ovikin. Ei se saatana pysynyt siellä. Mitä helvettiä? Mitä mä teen tolla? Tolla tehdään jotain ihan selvästi. Hello! Oh my lord! Mitä mä teen tällä? Heitä saatana se siin... Ui, perseen reikä. Mitä? Onko mä... Mua ei mua... Tuo voi... Miksi mä voin liikuttaa? Tuo voi liikuttaa. Mikä tää on? En tiedä. Oh shit. Oh. I mean, come on, man. Think about this. Mitä kato näinkö tämä heitistä? Kato se roikkuu. Siis mitä helvettiä nyt? Missä? Täällä on varmaan joku vipu jossain. Kato siinä. Okei, nyt mä en kyllä kerkeä. Mun olisi varmaan pitänyt... Ai, älä hyökkää tolla lailla, jumalauta. Noin. Ja lukitse se tänne. Noin. Okei, se ei toimi. Eat shit and die. Another one. Vittu.
Eeppinen battle. Nyt veivaa sitä niinku hullu. Kama, ei ku veivaa nyt niinku... Väänä. Hutututututut! Hey, good work, buddy. Give yourself a slap on the back with a crowbar, why don't you? Oh, one thing. Before you get too overwhelmed with glee, I know murder can be a lot of fun, but didn't you quite like that broad? Hey, I think that's a piece of her skull on your shoe. Wait, don't tell me you really thought. I thought you knew I was pulling your leg. Oh, vittu mikä kusi, se on se nainen. Late plans and all that. This is just terrible. You silly Billy. Come on, monkey. Take a joke. Mitä? Aki. Tosi nättiä. Oh, why are they always holding a key? Or a note? Or a swipe card? Why is it never, I don't know, a cheese sandwich? Nainen! I'm starving. Vittu mikä kusipää! Mene pois mun päästä nyt niinku... Tosi nice. Niin aivan, siinä meni. Luultavasti pelin ainut kilttihahmo. Ja mä niinku ite tapoin sen. Tosi nice. Vihanen, mä heitän kaikki joka paikka. Kyllä, joo. Siis tiimissä lisäilen kyllä sitä mukaan, kun tulee kutsuja. Sillä ilmeisesti oli jotain kutsuja tullut nyt, mutta mä niin rupesin vaan suoraan päätä pelaamaan tätä. Joten en niitä... Okei. Liikaa... juttuja. Mä täytyy sanoa, että tuo on nyt kyllä pikkasen jopa kismittää tää skenaario tässä nyt. Ihan niinku rehellisesti sanottuna niinku... Miks teit sen? Noniin, no siis... Mulla ei ollut vaihtoehto, ovet oli kiinni. Peruisin kyllä jokaisen tekoni. Kato, koeputkilapsi. Eat, cheat and die. Mä tapan jokaisen tällaisen morson nyt. Joo, se oli jäänyt päähän. Ei tosiaan, ei... Jälleen niin, niin joo. Rauski muistaksi. Vessaiko on erittäin huonossa kunnossa. Okei, eli mä voisin jossain vaiheessa käydä ilmeisesti sitten katsastamassa kaveripyynnön. Elikkä joo, me nyt saatiin avain jonnekin, mulla nyt on näppäimitun. Mä nyt ihan siis... Tuo nyt kyllä löi niinkun... Ällikällä tuo. I still have no words about Clarence Steed. Keep going. Joo. Mä nyt on erittäin vihainen kyllä näille kaikille. Täällä. Saatanan apinat. Jos mulla vaan olisi joku ase, niin mä tappasin teidät kaikki. Nyt pitää ilmeisesti löytää joku mesta, missä, mikä olisi niinku lukittu. Täällähän tää yksi. Sehän oli aika lähellä.
vai mitä? Nyt mä oon jumissa tässä sohvassa. Lovely. Kuinka pitkälle sä tuut? Kyllä sä näkee aika pitkälle tuut. Sen takia mulla ei tule olemaan omia lapsia tätä näin. Joo. Mä nyt koitan mennä tähän. Onko tossa ovi? On. Go in. Okei, se näki. Se on mukava. Sitten mennään tonne. Ei mennä. Mennään tänne. Ei mennä. Mennään. Oi. Missähän helvetti mä oon? Täällä on nyt sen verta pimeetä, että it won't patch. Tästä nyt ei ole apua tästä valotikusta. Olisiko mä varmaan... Okei, siellä on joku, eli mä vähän kierrän niinku ympyrää. Mikä mä takaisin tuolla... Täällä. Mistä tää? Broken glass and holes, gunfire. I never seen bullet holes before. Cleaning time! Joo, siivoilkaa vaan tosiaan. Sitä mukaan, mitä tota noin... Niin. Tää on kyllä niin paljon mukavampi, kun mulla tosiaan tää nyt toimii tää... Tai tää... Okei, sä oot siellä. Päivittynyt tää tota noin... Niin. Procaster, et mäkin nyt tosiaan niinku nään. Ei jos se random välilyöntäjä. Joo, striiminimi on Merkur. Kyllä. Ja vielä jos pienen uun siihen laitat, niin se on se virallinen. Huhho. Mennäpä tänne. Mikä tää on? Mä nyt on pikkasen hukassa täällä, mutta tota noin. Niin. Nimi on. On tämä. Kyllä. Tää on Tuuboria ehkä se tästä. Jos oot mielletäs nuorin, ala silloin Tuubori. Pientä lagia saattaa jälleen olla CPU above 80%. Mä tiedän miksi. There's a gas leak. Guess we won't be getting through today. Let's come back another lifetime, eh? Siis mullahan kaasunaamari. Monkey! Vittu mä en tykkää tosta tyypistä nyt ollenkaan. Mä oon erittäin vihainen sille. Joo, siis niin, aivan. Hyvä, kattokaa se. Hyvä, kiitos. Mukava, että katsoitte. Tallennus tohon kohti. Eli tosiaan siis kaikki tarvittava Steam. Origin, sähköposti, PSN, kaikki accountit, ne löytyy mun kanavalta. Siellä on tota noin, niin informoitu tämmönen kaasumaski päälle. Mä en tästä hirveän paljon tykkää, koska tää on tosiaan erittäin ahistava. Kaikki, jotka tätä on pelannut, niin tietää, että tää on ihan helvetin ahistava. Varsinkaan nyt, kun sä et nää. What? It does look good. Could be a gas leak preventing safety from opening, or maybe just blah blah blah. Mä nyt haluan tutkia. Ei, mun boksi ei ole verkossa. Se ei ole sen takia verkossa, koska se on tota noin niin modattu boksi. Ja itse en näistä asioista hirveän paljon tiedä, mutta mitä olen lukenut ja ymmärtänyt, niin ainakin ennes vanhaa, niin hyvin helposti puhe sönkkää. Hyvin helposti tota noin tällainen modattu netissä oleva boksi jäi jostain syystä kiinni ja tuli jotenkin konsoli lyötiin lukkoon. Näin olen siis kuullut, en tiedä. Joten sen vuoksi ei tota noin niin boksia ole verkkoon kytketty. Lähdään pois täältä. Tänne ei vielä. Meidän pitää tuo kaasu ilmeisesti jostain saada tota noin niin suljettua. Ja pattereiden laita voisi lyödä vähän lisää. EverQuest 2 erittäin. Se on kyllä hyvä peli, mä tykkään. Mun täytyy kennellä. Eikö mä ollut kennelissä? Chemical Laboratory. Mennään nyt kennelin. Eikö mä ollut kennelissä? Siellä oli koiria. Ne oli kyllä kuollut.
EverQuestin tämänhetkinen ongelma on vaan se, että se on... Milloin alkoi? 44 minuuttia sitten, sanoo tuo mun ohjelma. Siinä on se ongelma, että se on tosiaan sen verta vanhempi peli, ja nyt noita uusia mörppejä on jatkuvalla syötöllä tulee, niin pelaajat ovat kadonneet aika lailla. Mikä on maitoa. Kovin ikävää, koska mä itse pidin siitä. Silloin kun mä rupesin sitä pelaamaan, niin silloinkaan siellä ei hirveän paljon ollut pelaajia. Kiitos World of Warcraftin. Kennel, research room. Chemical laboratory. What? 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 Kevyt jäätyminen. Sieltä tulee ilmeisesti tuo oven takaa. It won't budge, okei. Okay. Guild Wars 2, mä en itse asiassa ole hirveän paljon sitä tsekannut, mutta se, mitä mä oon kuullut, niin se ilmeisesti jossain määrin mullistaa mörppien taistelusysteemiä, kuten tuo Terra esimerkiksi. Siinähän on ihan reaaliaikainen batlaus. Voinko mä mennä tänne huoneeseen? Lävätä mitä? Kurkela. Okei. Okay. Hello. Mennä takas kiinni. Joo, mörppi eli MMORPG, eli Massive Multiple Online Role-Playing Game. Joku tällainen se on. Oliko Multiple Massive Online? En tiedä. Massive Online Massive Multiplayer Online Game. Role-Playing Game. What? Vittu, mikä sanamonsteri. Siis... Mä oon nyt taas... Ui saatana, sä oot siellä. Tää on ihan helvetimonen sokkela tää paikka. No niin. Tää itekin on lampu. Mä menen ilmeisesti ehkä tänne. Ja lyön ovea kiinni perässä. Musiikki rauhoittui, elikkä niin... Joo, kuin myös hieman säikähdin. Joo, siis tosiaan ymmärtämme mukaan, niin siinä siihen Terraan, niin siinä tosiaan ei enää tule lukemaan mitään, että suojas tai väisti, vaan ne nimenomaan pitää itse tehdä. Mikä on aika mullista, varsinkin tosiaan PvP-mätössä. Runea, onko se siis RuneScape? Mitä? Joskus on kattonut sitä vähän, mutta se tosiaan, mä nyt pikkasen joudun... Sen takia, miltä se näyttää, niin... Se voi olla ihan hyvä ehkä, mutta... Mä en jostain syystä, mä en ole ikinä sitä hirveän vakavasti... voinut ottaa. Mennään mä tänne. Tuliko mä täältä? Hello! Tämähän näyttää hyvältä paikalta. Tietokoneita ja kaikkea, ja kirjoja, kirjat on mukavia. Kirjoissa on kuvia. Hyvä Merkuri, jei! Kerrankin tein jotain oikein. Mä en tiedä mitä, mutta jotain tuli tehtyä nyt oikein. Haha! What is this? Nitrogen. It doesn't seem to work. Onko sulla WoW? Ei, mulla ei oo WoWia. Enkä koskaan koittanut WoWia. Siinä on toinen kanssa, että varmasti voi olla erittäin hyvä peli, mutta niin Warcraftin maailma ei ole ikinä kolahtanut. Tosin mä en tiedä siitä loresta juurikaan mitään, en itse asiassa mitään. Ja pattereita. Ja niin se on kanssa jotenkin sen, millaisen kuvan mä oon siitä saanut, niin se ei... process taking me silly means. Process on sama homma. Niin, se tosiaan se jostain syystä ei... Hirveän on itseä viehättänyt. En ole lukenut Kärpästen herra nimistä kirjaa. Tää aukeeko aukeeko? Kyllä aukeeko. Hello. Another room. Jonkun verran on tullut Diablo 2. Koi pelattua silloin aikanaan.
Aina välillä tulee sellainen hack and slash boomi, niin mulla on sitten aina pari vakiota. Se Diablo on silloin, no ei nyt enää ole ollut, mutta tota noin, niin Diablo on hyvä. Titan Quest on, siitä me digaan. Siinä on tota noin, niin varsin näppärä tuonne hack and slash mättö sekä tota noin, niin Sacredia tuli yhteen aikaan pelattu. Siinä oikeasti pääsinkö tänne koneelle. This time I want to make sure whatever the computer remained a mystery. Siellä on hirveä määrä aikuisviihdettä sen. Aatte, että kukaan koskaan saa selville, niin se löi näytön paskaksi. Tääpä noin. Ja tota noin, niin mä voisin nyt itse tää tuntuu, että pikkasen päätöntä menoa nyt ollut, niin mä voisin ihan rennosti niinku kattoo to-do list. Eli there's a locked door research room leading into Amabel's off. Ai vaan, siis mullahan on, mehän saatiin kiinni. Kiinni? Mitä? Saatiin key, eli avain. There's room locked door in chemical laboratory, ja sieltä pitää eli mennä nyt takaisin sinne alkuun. Joka oli missä? It's locked from the other side. Mitä se siitä sanoo sitten? No niin. Okei, eli se oli jammed door, eli se ei luultavasti ei, missä mun avain on tuossa. Avaimella. Jos mä oon täällä noin jonkun aikaa itteksen höpissyt, siellä puhutaan kirjoista. Eli... Ja tota noin, mä ite en oo hirveän paljon kirjoja lukenut. Jonkun verran Dan Brownin juttuja, ja tota noin, ahaa. Saanko mä tota... It's racism. Ihan villi veikkaus. Nope. Nyt tehdään tää. Ei se räjähtänyt. Mä ajattelin, että se räjähtäis, mutta ei se räjähtänyt. Mun lempikirja. Mä tosiaan kuten sanoin, mä oon hirveän paljon lukenut, mutta tota noin, niin varmasti H.P. Lovecraftin. Sieltä. Multa löytyy, katsotaanpa tossa. Joutuu niinku nopea tsekkaamaan, koska mä Charles Dexter Wardin tapaus, joka on siis suomennettu tota noin niin, H.P. Lovecraftin. Se oli varsin hyvä teos. Sitten mulla löytyy ihan englanninkielinen Call of Cthulhu. Ja Cthulhu-mytologia jossain määrin uppoaa aika lailla. Ja sitä mä en itse asiassa ihan loppuun asti päässyt. Eli se on siis kokoelma novelleja. Mutta tota noin niin, nyt mä lähdetään sinne alkuun päin. On ihan mukava pelata. Pahoittelut tosiaan, jos lagia löytyy. Okei, sä oot siellä. We need to run. Minne suuntaan varmaan? Ehkä tänne. Musta tuntuu, että me vetään ympyrään taas vaihteeksi. Aivan, nyt tästä suoraan. Harhautin nopealla väistöliikkeellä. Ja näin. Täällä on vieläkin tää kauhumusiikki. Joo, siis nuo eka jutut. Niin, ne on... Tota noin, niin... Mä niinku ajattelin, että mä rupeen uppimaan videota, niin mä laitan ite aina eka kommentin. In your face! Tää oli lukittu, aivan. Elikkä tänne mennään. Tänne mä unohin ihan täysin. Ja katsotaan, mitä täältä tota noin, niin... Lihan pala. Puukko. Tai tämmönen skapeli. Skalpeli. Mikä? Ranteen tauki. Se ei oo ratkaisu mihinkään. Flara ja paristoi. Jäätilin puol... Tuntia sitten tai... Joo. Boring. Where's the games on this thing?